Aha. Se on hän. Mitä vittua? Sound Digital, mitä vittua sä oot tehnyt mulle? Koska siis nyt tuo ei niinku, koska nyt siellä ei ole mitään sisään tulevaa soundia, niin tää ei pitäis, tai siis tää ei liity mitenkään niinku esimerkiksi vaikka säätövirheeseen tai mihinkään sellaiseen. Se jostain vitun syystä, vaikka ei signaalia tuu sisään, niin se lykkää vittu. No. Ja nyt jos mä lyön tän herätteen virtoihin. Tuommoinen, mitähän tosi tuli 5-6 kappaletta paukauksia ensin tonne. No mutta ei oo Zevoxissa vika, se on tossa vitu himmelis. Tämä laite on paska. Sound Digital, nelikanavainen päätös, se on paska. Mä oon nyt haukkunut Sound Digitalin tässä viimeisen tunnin verran. Mä oon tutkinut ja ihmetellyt, että mikä vittu täällä napsuu ja poksuu. Ja mä löin sinne suoraan herätettä, tosta se piti kauhean äänen tuolta etukaiuttimet, piti kauhean mekkala ja kaikki. Supparit poksu ja midit vinkui ihan kummallisesti. Sitten mä jumppailin niitä tossa noin. Mä annoin suoraan herätteen vahvistimelle. Kunnes mä olin tilanteessa, että mulla ei ole edellä, siis mulla ei ollut missään välissä RC-hat kiinni ollenkaan. Eli siis ei voinut tulla mitään häiriösignaalia laitteeseen sisään. Kunnes yhtäkkiä kävi niin, että ei se enää poksunut. Eli mun oma epäilykseni, ilman että mä oikeesti ymmärrän yhtään mitä tuoton laitteen sisällä tapahtuu. Mut mun oma oletukseni on se, että näissä on joku, että ne lataa konkat tai jotain. Ja se lataa niitä, kun sä lyöt herätteen päälle, silloin siellä rupeaa kulkee virtaa. Koska nyt, kun mä annoin sinne, niin se ei napsunu enää. Mä toivon, että se oli joku tällainen. Että nyt kun mä annan tuolta virtaa autosta, niin tää ei nakuta ja tää on ihan vitusti. Ja jos se oli tällainen virhe, niin ihan kiva tietää itsekin. Eli mä tulevaisuudessa lataan kaikki noi laitteet ensin. Pidän niitä vain virroissa, että ne lataa konkkaansa täyteen. Mutta todennäköisesti nyt kun mä oon tän päässyt sanomaan, että se ei enää napsunut eikä poksunut, nyt kun mä lyön tuolta virrat päälle, niin hirveä pauke ja kolina käy saatana tuolla. Mut katsotaan. Älä napsu. Ei napsu. Jumaliste, mä opin jotain. Ja laite heräs. Ja tämänkin laite heräs. Molemmat laitteet heräs. Sitten jos mä painan tossa DSPn käyttöön. Ja laitan volumet ihan saakelin pienelle. Laitan puhelimestakin volumet varmuuden varalta ihan saakelin pienelle. Kun mulla ei oo mitään hajua, että millainen määrä tenkua tonne menee tonne etupäähän. Tää on hyvä tsekata tässä vaiheessa, kun kaikki virrat ja yhdistelyt ja kaikki on tehty jo tähän laitteeseen. Mut tsekataan nyt tässä vaiheessa, et ei ammuta niitä persaluspassoille tarkoitettuja ääniä noille ovien mideille, tai siis keskiäänille. Sit laitetaan biisi soimaan. Laitetaan nyt, kumpa mä luotan enemmän puhelimeen vaan. Laitetaan puhelimesta äänet täysille, aina ääni lähtee sitä ääni täysille. Että lähetä mulle viestejä nyt! Tää ei sano mitään. Nyt on joku päin persettä. Joo, täällä ei oo ketään kotoa. Onneksi ei laitettu sitä penkkiä takaisin. Niin siis, vain ja ainoastaan minun tuurillani voi käydä niin, että se puoli, missä ei ole penkkiä, niin se ei soi. Katsotaan nyt täältä vielä, että se oikea subwooferi on edes niinku... On siellä ainakin karvat kiinni. En mä tiedä, tää on nyt
ihan vitun kummallista koko paska, mutta... Ota nää piuhat kiinni. Onko sitä liitin kunnon paikalla? Ei. Onko sitä liitin hajonnut, kun tää ei edes mene tonne? Voiko olla kuule niin yksinkertainen vika? Ei, tää ei mennyt niinku pohjaan. Tässä liittimessä on jotain vikaa. Tää ei sovi tähän Aisonikkiin nyt jostain vitun syystä. Tässä on nyt jotain häikkää. Jonka mä oon huomannut, että tää ei niinku istunut paikalle. Mä niinku ymmärrän, kun tää jää niinku... Tää jää sentin verran pohjasta. Toi... Eikö se oo sulle ihan tuttu ongelma? Ei, kyllä se yleensä johonkin tökkää niinku tämäkin. En tiedä, menikö poikki vai pohjaan noin liittimen. Mutta tää liitin on täällä kiinni nyt. Tää nyt ota sitä pois sieltä. Otanpas. Niin kun mä katon, että vääntyykö noin paskaks noin. Ei, kyllä ne on ihan suorassa. Noni, se on siellä. Nyt toivotaan, että se toimii. Se siis johtui siitä, että ne... Mä tuun nyt sille puolelle, mä en jaksa tykkittää. Eli siis... Nyt mä sain sen liittimen kiinni. Mä vähän jännittää, menikö jotain rikki, mut siis... Mä jouduin vääntämään niitä supparissa olevia pinnejä. Ne oli niinku liian ylhäällä, ne ei osunut sinne. Mä rupesin kattelemaan sitä liitintä, että ne osuu niinku millin verran ohitte siitä. Ne on selkeät painaumajäljet, kun niitä on yrittänyt painaa sinne. Ja koska se liitin on sellainen, että sitä et siellä kääntele mihinkään, niin sä et sitä liitintä kääntelemällä pystynyt tekemään siellä mitään, ne oli niin paljon viivittuillaan. Niin mä väänsin niitä. Toivotaan nyt ne liittimet ei ole poikki. Nyt vituttaa, jos ne meni saatana poikki, koska on se ihan helvetin hyvä, että mulla on valmistusvikaiset passot ja ne hajoo asentais. Toivotaan nyt, että ei mennyt rikki. Semmoset napseet ainakin kuuluu taas, että nyt on passot ladattu täyteen ääntä. Nyt toimii. Aisonikissa oli vaan millin verran valmistusvikaa. Sanon nyt, että pimeni toinen puoli. Kalvot helvettiin niistä!